Nimeni on Jussi. Olen nyt vanha mies. Tänään minulla on kaikki, mitä tarvitsen. Vaimo, perhe ja koti. Ja tärkeintä on, että olen viimein onnellinen. Mutta monina vuosina minulla ei ollut mitään. Ei rahaa, ei kotia. Oli aikoja, jolloin en halunnut enää elää. Olin väsynyt taistelemaan ja väsynyt toivomaan. Noina vuosina etsin vain yhtä asiaa. Halusin olla onnellinen. Uskoin pitkään, että onni on jotakin, joka täytyy löytää. Jossain tuolla ulkona. Mutta elämä opetti minulle toisin. Nyt tiedän. Onni ei ole asia, jonka löytää. Onni on asia, jonka puolesta taistellaan. Tämä on minun tarinani. Suodattamaton ja tosi. Kerron sen, koska tiedän, miltä tuntuu menettää kaiken ja silti jatkaa. Kun katson tänään taaksepäin, näen pojan. Hän oppi varhain olemaan hiljaa ja odottamaan. Minä kasvoin köyhyydessä. Raha oli aina ongelma. Sitä ei ollut koskaan tarpeeksi. Usein kuulin aikuisten puhuvan laskuista, vuokrasta ja huolista. En täysin ymmärtänyt sanoja, mutta tunsin pelon. Kotimme ei koskaan tuntunut turvalliselta. Se oli paikka, jossa piti olla varovainen. Isäni ei ollut usein paikalla. Ja kun hän oli, hän ei tuonut rauhaa. Joskus hän oli äänekäs. Joskus hän oli vihainen. En koskaan tiennyt, miten päivä päättyisi. Lapsena opin lukemaan huoneen tunnelmaa. Kuulin askeleita ja ääniä. Huomasin, milloin oli parempi poistua. Opin olemaan kysymättä. Opin olemaan odottamatta mitään. Äitini oli usein väsynyt. Hän teki minkä pystyi, mutta oli yksin. Näin kuinka vaikeaa se oli hänelle. Halusin auttaa, mutta olin vain lapsi. Koulussa tunsin itseni erilaiseksi. Muut lapset käyttivät puhtaita vaatteita ja nauroivat paljon. Häpesin kenkiäni ja reppuani. Puhuin vähän. En halunnut erottua. Pelotti, että joku huomaa, kuinka vähän meillä oli. Pelotti, että joku esittää kysymyksiä. Kotona opin olemaan vahva. En äänekkäästi vahva, vaan hiljaa vahva. Opin piilottamaan tunteeni. Kun olin surullinen, en sanonut mitään. Kun pelkäsin, en sanonut mitään. Ajattelin, että tämä on normaalia. Ajattelin, että elämä on tällaista. Kukaan ei selittänyt muuta. Kukaan ei sanonut, että lasten pitäisi tuntea olonsa turvatuksi. Kukaan ei sanonut, että onni on tunne, jonka saa kokea. Näin onnen vain muilla. Se oli kuin kuva lasin takana. Voin nähdä sen, mutten koskea. Joskus kysyin itseltäni, mitä teen väärin. Ajattelin, ehkä en ole riittävän hyvä. Ehkä en ansaitse sitä. Nämä ajatukset tulivat hiljaa, mutta jäivät. Opin varhain, ettei muihin voi luottaa. Jos kaadut, nouset yksin. Jos itket, kukaan ei kuule. Jos tarvitset apua, ei ole ketään. Nämä säännöt opin ilman sanoja. Ne vain olivat olemassa. Joka vuosi ne vahvistuivat. Kantoin niitä sisälläni, huomaamatta. Joinakin öinä makasin hereillä ja kuuntelin ulkoa kuuluvia ääniä. Autoja, ääniä, askeleita. Tunsin itseni pieneksi. Tunsin itseni yksinäiseksi. Kuvittelin, millainen toinen elämä voisi olla. Elämä, jossa on rauhaa. Elämä ilman pelkoa. Mutta nämä kuvat eivät tuntuneet todelta. Ne tuntuivat kaukaisilta. Onni ei ollut minulle tunne. Se oli sana. Vierasperäinen sana. Jotakin muille ihmisille. Jotakin myöhemmälle. Sanoin usein itselleni, että minun täytyy vain kestää. Että minun täytyy olla vahva. Että en saa valittaa. Niin kasvoin vanhemmaksi. Tämä ajatus mielessäni. Minun täytyy olla yksin vahva. En saa epäonnistua. Sillä epäonnistuminen merkitsi minulle paluuta siksi lapseksi. Ilman suojaa. Ilman turvaa. Opin jo lapsena, että onni ei ole itsestäänselvyys. Ja tämä ajatus seurasi minua pitkään, myös aikuisena. Kun vartuin, halusin vain yhtä, toisenlaisen elämän. En halunnut enää tätä epävarmuuden tunnetta. En halunnut pelätä joka päivä. Sanoin itselleni, että elämäni paranee, jos teen kovasti töitä. Uskoin siihen vahvasti.
Olin nuori ja toiveikas. Luulin, että toivo riittää. Aloitin työnteon niin varhain kuin pystyin. Se ei ollut erityinen työ. Se oli raskas ja huonosti palkattu. Mutta se oli alku. Olin ylpeä, kun ansaitsin omat rahani. Se tuntui pieneltä voitolta. Ensimmäistä kertaa pystyin antamaan jotakin. Ensimmäistä kertaa en tuntenut itseäni täysin avuttomaksi. Tein töitä paljon. Halusin näyttää, etten ole laiska. Halusin näyttää, että minuun voi luottaa. Työ toi minulle rytmin. Se antoi tunteen, että minua tarvitaan. Tuohon aikaan aloin unelmoida. Kuvittelin, millaista elämäni voisi olla. Pieni asunto, vakituiset työt, rauhallinen arki. Minulle raha merkitsi turvaa. Turva merkitsi onnea. Ajattelin näin yksinkertaisesti. Tapasin erään naisen. Hän oli ystävällinen ja vahva. Hänen seurassaan olin rauhallinen. Ensimmäistä kertaa jokin osa elämästäni tuntui vakaalta. Puhuimme tulevaisuudesta, yhteisestä elämästä, suunnitelmista. Halusin tehdä kaiken oikein. Halusin olla hyvä kumppani. Halusin olla ihminen, johon voi luottaa. Suhteen mukana tuli uusi vastuu. Tunsin sen joka päivä. En halunnut epäonnistua. En halunnut tulla isäni kaltaiseksi. Sanoin itselleni, että teen paremmin. Että minulla on kaikki hallussa. Mutta elämä ei lakannut olemasta vaikeaa. Raha pysyi ongelmana, laskuja tuli, murheet tulivat. Tein vielä enemmän töitä. Otin vastaan jokaisen tilaisuuden. Uskoin, että jos teen tarpeeksi, kaikki järjestyy. Joskus olin väsynyt. Joskus epäilin itseäni. Mutta en puhunut siitä. Halusin olla vahva. Ajattelin, että vahvuus on pelon piilottamista. Päässäni oli selkeä suunnitelma. Ensin työ, sitten raha, sitten turva, sitten onni. Seurasin tätä suunnitelmaa joka päivä. Mutta en huomannut, kuinka paljon painetta loin itselleni. En huomannut, kuinka paljon pelkäsin epäonnistumista. Tämä pelko oli aina läsnä. Hiljainen, mutta vahva. Pelkäsin, että minulla ei ole enää mitään. Pelkäsin olla taas se yksinäinen poika. Halusin toisenlaisen elämän hinnalla millä hyvänsä. Halusin todistaa, että pystyn siihen. Mutta elämällä oli omat sääntönsä. Se ei seurannut minun suunnitelmaani. Se oli vahvempi kuin toivoni. Ja hitaasti aloin ymmärtää, ettei hyvä tahto aina riitä. Jonain päivänä kaikki alkoi kaatua. Työ, johon luotin, ei enää toiminut. Töitä oli vähemmän, rahaa myös. Sanoin itselleni, että tämä on vain huono vaihe ja että selviän, jos teen enemmän töitä. Mutta kuinka paljon tahansa ponnistelin, se ei riittänyt. Laskut jäivät maksamatta. Velat kasvoivat hitaasti, mutta varmasti. Pelkäsin jokaista käyntiä postilaatikolla. En avannut kirjeitä heti, koska tiesin, mitä ne sisälsivät. Vaateita, muistutuksia, numeroita, joita en voinut maksaa. Rahahuolet toivat mukanaan jännitteet. Kotona tuli hiljaista, liian hiljaista. Keskustelut lyhenivät, katseet koventuivat. Suhde kärsi. Riitelimme pikkuseikoista, mutta kyse oli aina samasta, rahasta, huolesta, pelosta. Halusin korjata kaiken, mutta en tiennyt miten. Tunsin itseni epäonnistujaksi. Olinhan luvannut tehdä kaiken oikein. Olin luvannut tuoda vakautta, mutta menetin hallinnan. Eräänä päivänä hän lähti. Ei vihassa, vaan uupumuksessa. Ymmärsin häntä ja silti sattui. Jäin yksin ajatusteni, velkojeni ja poikani kanssa. Hän oli pieni. Hän ei ymmärtänyt, mitä oli tapahtunut. Hän ei kysynyt paljoa. Hän vain katsoi minua. Se katse iski syvälle. Tiesin, että mitä tahansa tapahtuu, olen vastuussa hänestä, vaikka itse en enää tiennyt, miten jatkaa. Sitten tuli hetki, jota pelkäsin eniten. En voinut enää maksaa vuokraa. Ovi sulkeutui, ei kovaa, vain sulkeutui. Yhtäkkiä seisoin kadulla, laukku kädessä ja poika kädessäni. Muistan tuon hetken tarkasti. Ei draamaa, ei musiikkia, ei suuria sanoja.
Vain ovi, joka ei avautunut, ja tiesin, että jokin oli muuttunut pysyvästi. Ensimmäiset yöt ilman kotia olivat raskaita. Kävelimme paljon, koska en halunnut pysähtyä. Pysähtyminen tuntui luovuttamiselta. Kadut olivat meluisia, autot ajoivat ohi, ihmiset kulkivat ohitsemme. Kukaan ei katsonut meitä todella. Tunsin olevani näkymätön ja samalla häpesin paljon. En halunnut, että kukaan tunnistaa, en halunnut kysymyksiä. Väsymys tuli nopeasti. Se asettui kehooni ja ajatuksiini. Jokainen askel tuntui raskaalta. Olin neuvoton. En tiennyt, missä nukkuisimme, en tiennyt, mitä seuraavaksi. Pelkäsin, todella pelkäsin, en vain itseni, vaan erityisesti poikani puolesta. Sanoin itselleni, että minun on oltava vahva, eikä virheitä saa tulla. Silti tunsin itseni pieneksi, hyvin pieneksi. Oli hetkiä, jolloin vain istuin penkillä tai maassa ja tein ei mitään. Tuijotin käsiäni, jolla olin halunnut saavuttaa paljon, ja nyt ne pitivät vain pojastani ja toivosta kiinni. En tiennyt, kuinka syvälle vielä putoaisin, mutta tunsin, että tämä oli vasta alku. Nyt alkoi tosi peli. Pudotuksen jälkeen tuli syvin piste. Elämä ilman kotia ei alkanut eikä loppunut. Päivät sulautuivat toisiinsa. En usein tiennyt, mikä päivä oli. Aamulla heräsin väsyneenä, illalla vielä väsyneempänä. Etsimme paikkoja, joissa voimme viipyä hetken. Hätämajoitukset olivat äänekkäitä ja täysiä. Paljon ihmisiä, paljon tarinoita, paljon kipua. En tuntenut oloani siellä turvalliseksi, mutta minulla ei ollut valintaa. Joskus saimme paikan, joskus emme. Silloin jatkoimme matkaa. Julkisista vessoista tuli piilopaikkojani. Ei siksi, että ne olivat hyviä, vaan koska niissä oli ovet. Ovet antoivat hetkeksi tunteen suojasta. Häpesin paljon. En halunnut, että kukaan näkee minut niin. En halunnut selittää, miksi olin siellä. En halunnut sääliä. Niinpä katsoin pois, kun ihmiset kulkivat ohi. Laskin katseeni. Tein itseni pieneksi. Poikani kysyi joskus, miksi kävelemme niin paljon. Sanoin hänelle, että olemme matkalla. Että pian tulee parempi. Toivoin, että ääneni kuulosti rauhalliselta. Sisälläni se ei ollut. Sisälläni oli kaos. Mietin paljon. Liikaa. Yöllä ajatukset tulivat, kun oli hiljaista. Ajatuksia virheistä. Ajatuksia päätöksistä. Ajatuksia siitä, olinko epäonnistunut. Kysyin itseltäni, olenko tarpeeksi vahva. Kysyin, satutanko poikaani. Joskus ajattelin, että olisi helpompaa olla poissa. Ei vihasta, ei draamasta, vaan väsymyksestä. Syvästä väsymyksestä. Tunsin itseni tyhjäksi. Kuin olisin antanut kaiken ja saanut mitään. Nämä ajatukset pelottivat minua. En halunnut niitä, mutta ne tulivat silti. Sanoin itselleni yhä uudelleen, että minun täytyy jäädä. Että minun täytyy kestää. Mutta joskus en enää tiennyt miksi. Etsin onnea, mutta en enää tiennyt miltä se näyttää. Ennen ajattelin, että onni on rahaa. Sitten ajattelin, että onni on turvaa. Nyt en tiennyt enää. Kaikki tuntui yhtä raskaalta. Päivät alkoivat huolilla ja päättyivät huoliin. Yritin näyttää pojalleni vahvalta. Hymyilin, vaikka en tuntenut niin. Kerroin hänelle pieniä tarinoita, jotta hän unohtaisi. Hänen hymynsä oli usein ainoa voimani. Mutta jopa tuo voima tuntui joskus heikolta. Oli hetkiä, jolloin vain istuin ja hengitin. En mitään muuta. Laskin askeleita. Laskin minuutteja. Sanoin itselleni, vielä yksi päivä. Vain tämä päivä. Opin, kuinka pitkä päivä voi olla. Opin myös, kuinka hiljaista kipu voi olla. Kukaan ei nähnyt sitä ulkoa. Toimin. Jatkoin eteenpäin. Mutta sisällä oli pimeää. Hyvin pimeää. Etsin onnea, mutta en tiennyt enää, miksi. Silti jatkoin. En toivon takia. Vaan koska luovuttaminen tuntui vielä tyhjemmältä. Tilaisuus ei tullut äänekkäästi.
Se ei tullut aplodien tai suurten lupausten kanssa. Se tuli hiljaa, melkein sattumalta, aivan tavallisena päivänä. Joku puhui kanssani. Lyhyt keskustelu, muutama kysymys, sitten tarjous, harjoittelupaikka. Ei rahaa, ei turvaa, vain työtä. Monet olisivat sanoneet ei. Monilla ei ollut siihen varaa, ei minullakaan. Mutta tiesin, että tämä voi olla ainut mahdollisuuteni. Hakijoita oli paljon, nuoria siisteissä puvuissa, tutkintojen ja vakituisten asuntojen kanssa. Minulla ei ollut mitään sellaista. Minulla oli vain itseni ja tahtoni. Sanoin kyllä. En siksi, että se oli helppoa, vaan koska minulla ei ollut muuta vaihtoehtoa. Joka aamu nousin aikaisin. Vein poikani hoitoon ja lähdin työhön. Esitin, että kaikki on normaalia. Kenenkään ei pitänyt tietää, että minulla ei ollut kotia. En halunnut erilaista kohtelua, en halunnut sääliä. Niinpä vaikenin. Hymyilin. Tein töitä. Harjoittelu oli rankkaa, hyvin rankkaa. Säännöt olivat selkeät. Vain parhaat saisivat jäädä. Vain yksi saisi työn. Tiesin sen. Tunsin paineen joka päivä. Työskentelin nopeammin. Opettelin tarkemmin. Kysyin ja kuuntelin tarkasti. Kun muut lähtivät kotiin, jäin. En siksi, että oli pakko, vaan koska halusin. Öisin opiskelin. Istuin väsyneenä ja luin lukuja, nimiä, sääntöjä. Silmäni kirvelivät. Pääni oli raskas. Usein nukahdin melkein. Mutta jatkoin. Ajattelin poikaani. Ajattelin hänen kasvojaan. Ajattelin, miten hän katsoi minua. Se antoi minulle voimaa. Ei paljon, mutta tarpeeksi. Oli päiviä, jolloin pelkäsin. Pelkäsin, että minut paljastetaan. Pelkäsin epäonnistua. Pelkäsin, että kaikki on turhaa. Kysyin usein, olenko tarpeeksi hyvä? Kuulunko tänne? Mutta muistelin kaikkea, mikä oli takanani. Katua, öitä, pimeyttä. Sanoin itselleni, että olen selvinnyt pahemmistakin päivistä, joten selviän tästäkin päivästä. Kätkin totuuden hyvin. Kukaan ei tiennyt, missä nukuin. Kukaan ei tiennyt, kuinka väsynyt olin. Toimin. Minun piti toimia. Virheille ei ollut aikaa. Jokainen päivä laskettiin. Jokainen puhelu laskettiin. Jokainen pomon katse laskettiin. Joskus tunsin itseni näyttelijäksi. Näyttelin miestä, jolla on hallinta. Sisällä sitä tuskin oli. Mutta hitaasti jokin muuttui. Pieniä asioita, yksi kehu, yksi nyökkäys, yksi lyhyt hymy. Ei paljon. Mutta tarpeeksi, jotta tunsin toivoa. Varovaista toivoa. En sallinut itseni tuntea liikaa. Liian usein olin pettynyt. Mutta syvällä sisälläni alkoi kasvaa jotakin. Ajatus. Ehkä tämä riittää. Ehkä onnistun. Jatkoin työtä. Päivä päivältä. Ilman taukoa. Ilman takuuta. Tiesin, että tämä mahdollisuus on pieni. Hyvin pieni. Mutta olin valmis. Valmis taistelemaan. Valmis jäämään. Valmis antamaan kaikkeni. Ei rahan vuoksi. Ei menestyksen vuoksi. Vaan toista elämää varten. Poikani vuoksi. Itseäni varten. Mahdollisuus oli pieni, mutta olin valmis. Työ tuli hiljaa elämääni. Ei ollut suurta hetkeä, ei aplodeja, ei ylpeyttä. Oli vain lyhyt puhe, kädenpuristus ja kyllä. Kun sain paikan, en tuntenut tunnetta nimeltä menestys. Hengitin vain syvään. Ensimmäistä kertaa pitkään aikaan tunsin rauhaa. Ei onnea, ei riemua, vaan rauhaa. Minulla oli työ, oikea työ. Ei enää pohjatonta toivoa, ei tyhjää odotusta. Se oli vain alku, mutta se oli minun. Seuraavana aamuna heräsin ja tiesin, minne mennä. Tämä ajatus muutti kaiken. Elämäni ei parantunut heti. Ansaitsin vähän rahaa. Hyvin vähän. Minun piti yhä varoa jokaista senttiä. Laskin rahani, suunnittelin jokaisen ostoksen, mutta elämässä oli rytmi. Minulla oli päiväjärjestys. Tiesin, milloin nousen, milloin lähden, milloin palaan. Se antoi minulle tukea. Minulla oli taas pysyvä paikka, johon mennä. Aluksi se oli vain huone, pieni kamari.
Ei kaunis huone. Mutta siinä oli ovi. Ovi, jonka sain sulkea. Se oli minulle uutta. En joutunut enää piiloutumaan. En joutunut jatkamaan matkaa, kun tuli pimeä. Voin jäädä. Ajan kanssa opin hidastamaan. Ennen juoksin aina. Pakenin pelkoa, menneisyyttä ja epäonnistumista. Nyt opin pysähtymään. Opin kestämään paikallani. Kaikki päivät eivät olleet hyviä. Oli päiviä, jolloin olin väsynyt ja vanhat ajatukset palasivat. Mutta minulla oli jotakin, mitä minulla ei ennen ollut. Vankka maa jalkojen alla. Vakaa olo ei tullut äkkiä. Se tuli hiljaa. Askel askeleelta. Viikko viikolta. Myöhemmin muutin pieneen asuntoon. Sekään ei ollut täydellinen. Mutta se oli kotiini. Pojallani oli sänky, pöytä, paikka hänen tavaroilleen. Näin, miten hän rauhoittui. Miten hän nukkui paremmin. Miten hän nauroi. Se nauru merkitsi minulle enemmän kuin mikään raha. Aloin ymmärtää, että elämäni oli muuttunut, vaikka en huomannut sitä ääneen. Minulla ei ollut suurta menestystä. Kukaan ei taputtanut. Kukaan ei onnitellut minua. Mutta minulla oli tuki. Minulla oli jotakin, johon tarttua. Työ, järjestys, oma paikka. Opin, ettei onni aina ole äänekäs. Joskus onni on vain se, että nouset aamulla ja tiedät, mihin kuulut. Opin, että vakaus tarvitsee aikaa. Kärsivällisyyttä. Vastuun. En voinut hallita kaikkea, mutta saatoin jäädä. Ja tästä jäämisestä tuli suurin vahvuuteni. Minulla ei ollut menestystä. Minulla oli tuki. Tapasin hänet, kun elämäni oli rauhallisempaa. Ei vielä hyvää, ei helppoa, vain rauhallisempaa. Kohtaamisemme ei ollut erityinen. Ei elokuvan hetki. Ei välitöntä onnen tunnetta. Se oli tavallinen tapaaminen tavallisena päivänä. Puhuviit vähän. Yksinkertaisista asioista. Työstä. Arjesta. Huomasin, että minun ei tarvitse näytellä. Se oli minulle uutta. Olin varovainen. Hyvin varovainen. Olin oppinut, että läheisyys voi olla vaarallista. Läheisyys voi tuoda menetyksen. Läheisyys voi tuoda pelon. Silti jäin. Myös hän jäi. Alkumme ei ollut täydellinen. Olin usein hiljaa. Hän huomasi sen. Hän ei kysynyt paljoa. Hän kuunteli. Tällainen kuunteleminen oli minulle outoa. En ollut tottunut, että joku jää vaatimatta mitään. Aloin luottaa häneen hitaasti. Ei kerralla. Askel askeleelta. Kerroin hänelle työstäni. Kerroin pojastani. Jonkin ajan päästä kerroin myös menneisyydestäni. En kaikkea. En heti. Mutta tarpeeksi. Kerroin öistä ilman kotia. Kerroin pelosta. Kerroin häpeästä. Pelkäsin, että hän lähtee, jos tietää. Pelkäsin menettäväni taas kaiken. Hän kuunteli. Hän ei sanonut paljoa, mutta hän jäi. Tämä jääminen oli minulle vaikeaa. Vaikeampaa kuin köyhyys. Vaikeampaa kuin väsymys. Nyt minulla oli jotakin menetettävää. Hänen kanssaan tuli uusi tunne. Haavoittuvuus. Kun sinulla ei ole mitään, et voi menettää. Mutta kun on läheisyyttä, voi sattua. Minun piti oppia kestämään se. Minun piti oppia olemaan pakenematta vaikeaa. Elämästämme ei tullut satua. Ei suurta käännettä. Oli arki. Iltakeskusteluja, aamun hiljaisuutta, yhteisiä päätöksiä, pieniä riitoja, pieniä ratkaisuja. Joskus vain istuimme, ilman sanoja. Ennen en olisi kestänyt sitä. Ennen tarvitsin liikettä, melua, pakoa. Nyt opin olemaan hiljaa. Hänen kanssaan. Hänen vierellään. Poikani oli osa tätä elämää. Hän käytti aikaa häneen. Ei paljon, ei kovaa. Vain läsnä. Se merkitsi minulle paljon. Näin, miten poikani luotti häneen. Miten hän avautui. Se pelotti minua. Tiesin, miten kipeä menetys voi tehdä. Halusin suojella häntä. Halusin suojella meitä. Mutta opin, ettei kaikkea voi hallita. Perhe ei synny suunnittelemalla. Se syntyy jäämällä, kuuntelemalla, vaikenemalla. Päivinä, jolloin ei tapahdu mitään erityistä.
Huomasin muuttuvani. Minun ei enää tarvinnut todistaa vahvuutta. Sain olla väsynyt. Sain olla epävarma, eikä hän lähtenyt. Tämä kokemus oli minulle uusi. Se kyseenalaisti vanhat sääntöni. Lapsuuden sääntöni. Kukaan ei auta sinua. Pysy yksin. Ole vahva. Nyt opin jotakin muuta. Läheisyys on riski. Mutta ilman riskiä ei ole onnea. Onni tekee haavoittuvaksi. Ja juuri se pelotti minua. Mutta jäin. Joka päivä hieman enemmän. Opin, ettei aina tarvitse aloittaa alusta. Joskus on vaikeampaa vain jäädä. Jäädä, kun pelottaa. Jäädä, kun vanhat ajatukset palaavat. Jäädä, kun olisi helpompi lähteä. Jääminen oli suurin haasteeni. Ja hitaasti ymmärsin, että juuri siinä oli uusi elämäni. Jääminen on vaikeampaa kuin alusta aloittaminen. Tänään, monen vuoden jälkeen, olen vanha mies. Kun katson taakse, en näe täydellistä elämää. Näen polun, jossa on mutkia, virheitä ja arpia. Poikani on kasvanut aikuiseksi. Hän on rauhallinen. Hän seisoo tukevasti elämässä. Kun katson häntä, tiedän, että hän tuntee turvaa. Se oli suurin toiveeni. Minulla on koti. Ei iso talo, ei erityinen talo. Mutta se on tosi. Se on paikka, jossa pysyn. Se on paikka, jossa elämäni tapahtuu. Kaikki ei ole täydellistä. On päiviä, jolloin vanhat muistot tulevat. On ajatuksia, jotka jäävät. Jotkut arvet eivät katoa. Ne muistuttavat, missä olin. Ja kuinka pitkälle olen tullut. Arjestani on tullut rauhallinen. Iltaisin tulen kotiin. Suljen oven takanani. Ennen suljin ovet piiloutuakseni. Nyt suljen ne saapuakseni. Istun. Hengitän. Joskus kuuntelen vain hiljaisuutta. Sellaista hiljaisuutta minulla ei ennen ollut. Se ei ole tyhjyyden merkki. Se on turvallisuuden merkki. Olen oppinut, että onni ei ole suuri hetki. Ei hetki, jonka voi ottaa talteen. Onni ei ole tavoite, jonka saavuttaa ja rastittaa. Se ei ole löydetty aarre. Ei mikään, joka yhtäkkiä makaa edessäsi. Onni on jotain, joka jää, kun itse jää. Se ei näy kovalla äänellä. Se näkyy arjessa, pienissä asioissa, vastuussa. Olen ottanut vastuun elämästäni, päätöksistäni, ihmisistä, joita rakastan. Olen oppinut, etten saa hylätä itseäni. En vaikeina aikoina. En hyvinä aikoina. Ennen luulin, että onni tulee ulkoa. Rahasta, menestyksestä, tunnustuksesta. Nyt tiedän, että onni kasvaa sisällä. Se kasvaa, kun pysyy, vaikka on vaikeaa. Kun ei juokse pakoon, kun pelko tulee. Kun näyttää itsensä, vaikka on haavoittuva. Elämäni ei ole erityinen. Mutta se on minun. Olen pysynyt. Tämä jääminen muutti kaiken. En löytänyt onnea. Rakensin sen. Jos olet lukenut tämän tarinan tänne asti, olet jäänyt. Ehkä et vain sanoihini, vaan myös itseesi. Ehkä löydät itsesi joistakin ajatuksista. Ehkä olet kokenut aikoja, jolloin kaikki oli raskasta ja mikään ei tuntunut varmalta. Haluan kysyä sinulta. Missä olet nyt elämässäsi? Juoksetko yhä kuten minä ennen, vai oletko jo löytänyt hetken pysähtyä? Uskotko vielä, että onni tulee yhtäkkiä, vai tunnetko sisälläsi, että se tarvitsee aikaa? Tiedän, kuinka helppoa on kadottaa itsensä, kun vain toimii. Tiedän myös, kuinka vaikeaa on ottaa vastuu, kun on väsynyt. Mutta olen oppinut, että juuri siellä jokin alkaa. Ei suuressa menestyksessä, ei täydellisessä hetkessä, vaan jäämisessä. Siksi kysyn sinulta, mitä kohti ehkä juokset? Ja mitä tapahtuisi, jos hidastaisit yhden askeleen? Sinun ei tarvitse ratkaista kaikkea kerralla. Sinun ei tarvitse olla onnellinen tänään. Sinun tarvitsee vain jäädä tähän. 1 päiväksi. 1 askeleeksi. 1 hengitykseksi. Jos sinulla ei ole mitään, se ei tarkoita, että niin on aina. Jos pelkäät, se ei tarkoita, että olet heikko. Se tarkoittaa vain,
että jokin on sinulle tärkeää. Katso elämääsi sellaisena kuin se on nyt. Ei sellaisena kuin sen pitäisi olla. Ei sellaisena kuin muut odottavat, vaan sellaisena kuin se todella on. Mikä pitää sinua juuri nyt? Mikä antaa sinulle tukea, vaikka se olisi pieni? Ehkä se on ihminen. Ehkä ajatus. Ehkä vain se, että olet yhä täällä. Ota se vakavasti. Rakenna sen päälle. Älä odota, että kaikki on täydellistä. Se ei tule olemaan. Mutta siitä voi tulla totta. Siitä voi tulla rauhallista. Siitä voi tulla sinun. Pysy itsesi luona, vaikka se olisi epämukavaa. Pysy elämässäsi, vaikka se kysyy. Onni ei odota jossain polun lopussa. Se syntyy siellä, missä päätät jäädä. Jos tänään teet yhden päätöksen, tee tämä. Älä luovuta itsestäsi. Et tänään. Et huomenna. Jää. Juuri siellä alkaa oma käsityksesi onnesta. Kiitos, että käytit aikaa tälle tarinalle. Kiitos, että jäit loppuun saakka. Jos nämä sanat koskettivat sinua tai löysit niistä itsesi, kerro se minulle. Tykkäys auttaa minua paljon, jotta tarinat tavoittavat muutkin. Jos haluat lisää tällaisia aitoja ja rauhallisia tarinoita, tilaa tämä kanava. Täällä puhutaan oikeasta elämästä, virheistä, toivosta ja rohkeudesta jatkaa. Jaa tämä tarina jollekin, joka voi tarvita sitä juuri nyt. Muista, et ole yksin ja on ok edetä askel kerrallaan. Kiitos, että olet täällä.